vapaa-ottelua? Koska on lopettanut amatöörinyrkkeilyn? En pysty sanomaan suoraan, että mun mielestä se oli vielä vuonna 2004, niin oli jossain arvokilpailuissa amatöörinyrkkeilyssä ja senkin jälkeen nyrkkeily, mutta tasan tarkkaan en pysty sanomaan, milloin Naskali on aloittanut tämän vaparin, mutta kohtaan me nähdään mikä on kaverin päivän kunto. Joo, juuri näin. Täytyy tuossa varmaan Timo Lampenia vähän tauon aikana jututtaa, että mitenkään on Naskalin harjoitus kulkenut ja mitä on takana. Mutta kohtahan se myös nähdään, että voi olla, ettei jää mitään arvailujen varaa. Naskali siis useita kertoja myös Tammer-turnauksessa. Kyllä, Tammer-turnauksessa. Ja siinä on tietysti se etu, on laji sitten mikä vaan, kun kontaktilajista puhutaan, niin semmoinen kehä ja häkki-ilme ja se jännityksen käsittely, niin siitä saa etua. Ja kyllä Naskalilla noita amatöörinyrkkeilymatseja varmaan pitkän matkaa päälle 100 on, eli kyllähän kokenut konkari on. Mutta katsotaan, mitä tekee puolalaislähtöinen Kauhajoen kamppailuurheilijoiden mies. Ja saako hän kovilla potkuilla hallittua tätä ja vietyä mattoon, se on heillä taktiikka. Ja tästä lähtee ensimmäinen erä liikkeelle. Ja kyllä näkeekin, että Naskalian otteluasento on suoraan kuin koulun nyrkkeilykirjasta. Kyllä, ja liikkuu eteen taakse ja potkuista tietysti alta pois, mutta kyllä tietää Kauhajoen mieskin, ettei lähde tuohon lyömään ristiin, vaan heittää tuolta kaukaa noita omia tekniikoita. Ja hänkin liikkuu muuten hyvin päkkiöillä puolelta toisella ja sinne tulee tuommoinen kunnon pyöräyspotku. Mistään se Naskali lyömään ja Kauhajoen mies pudottaa heti alas ja ottaa jalasta kiinni ja ottaako tilanne voiton tästä? Huomasitko heti, kun siellä alkoi Kauhajoen kamppailuurheilijoiden vahvistus, niin heittämään lapasta ilmaan, niin heti oltiin siinä kohdassa, että Naskali haisti sen paikan ja lähti itse lyömään vastaan. Niin kauan kun tuli potkuja, niin hän oli niin kuin tavallaan pois omasta elementistään. Nyt joutui valitettavasti selkämattoon ja näin, mutta eihän siinä mitään. Nyt me nähdään, miten entinen huippunyrkkeilijä sitten pärjää tuolla maton puolella ja kuinka hyvä painija on Daniel Vinjarczuk, Kauhajoen puolalaisvahvistus. Tällä hetkellä hän tilannetta hallitsee ja tietysti varmaan Naskali toivoo, että tuomari sanoisi kohta, että Axo, ja jos ei kuulu Axo, niin nostettaisiin homma taas pystyyn. Ja sieltä tulee käsilukko Yripäinen. Ja ylös päälle pääsee Naskali ja ihan järkevästi tekee, ottaa ottelua. Ja nyt on vähän virtaa Naskalillakin, jotenkin hän on heti tilanteessa mukana ja sähköä jaloissa vähän. Mutta yksi varma ase ja hyvä ase nyrkkeilijöitä vastaan, niin kun näet tuosta Naskalinkin otteluasennosta, niin paino on usein etumaisella jalalla. Eli kova alapotku. Tuolta taimaisella jalalla kova alapotku. Noin, ja sieltä tuli sisäreiteen. Ja mielellään lyönti perään, ja kun potkaisee, niin kädet ylhäälle, leuka alhaalle, ettei Naskali pääse rykäseen tuohon vastapalloon. Toistaiseksi ihan hyvin Kauhajoen mies on pysynyt mukana. Hän on hyvä liikkumaan ja tietää ja potkii korkeita potkuja. Ja jälleen. Hyvin menee kinkkuihin. Mutta nyt sproolas hyvin Naskali. Erittäin hyvin. On varmasti sproolia treenattu kuitenkin. Nyt täällä huutaa jo toimitsijapöydästäkin puolet, että ilmeisesti Naskali on kuitenkin sillä tavalla arvostettu urheilija Tampereen seudulla. Hyvin vetäsee siitä Daniel Vinjarczuk kaverin alle ja nyt ei enää montaa sekuntia aikaa jäljellä. Näin päättyy ensimmäinen erä. No, mun mielestä tää oli ihan tasainen. Ei tässä ollut mitään. Että jos mietitään noita alasvientejä ja tilannevoittoja, niin sen pohjaltahan niin Kauhajoen mies johtaa. Ei Naskali päässyt vielä rykäsemään yhtään semmoista kovaa painavaa lyöntiä missään nimessä. Jyri Naskalilla on varmaan siis näistä otteista nähdä, niin vielä on vähän tekemistä siihen hyvin sproolas tossa yhteen väliin kyllä, eli siis heitti jalat taakse, kun
Kauhajoen kamppailurheittajan mies yritti viedä alas, mutta hyvin hän haistaa noin pystytilanteet. Kyllä, ja lähti lyömään. Ja tässä tulee just se, mitä peräänkuulutit tuossa aikaisemmin, että lyödään monta kertaa, ei pelkkää ykköstä, vaan haetaan ja sitten kun osuu, niin siihen rykästää se kova perä. Se on tietysti silloin, kun siirrytään nyrkkeilystä vapaa-otteluun, siinä on myös se, että kun se ei ole enää puhdasta nyrkkeilyä, sun on pakko katsoa sitä alasvientitilannetta tässä näin, niin siihen vielä vähän malttia, että vaikka menee höyryjunana ikään kuin eteenpäin, niin ehkä enemmän sivuliikettä vielä niin, kuin ihan pelkkää eteen taakse. Koska se on aina faktaa, että alasvientiyritykset tulee suoraan tuolta kinttuja ja kohdistuu aika pitkälle tonne taakse ja sieltä sitten takaviistoon. Niin pienen sivuliikkeellä pystytään myös estämään sitä, että kaveri ei pääse niin hyvää alasvientipositioon. Nyt on ihan hyvän näköistä tekemään. Ja nyt pääsee vähän siinä Jyri Naskali tuikkaamaan. Ja tosiaan hän yrittää lyödä takimaista. Nyt on huomasitko, siinä oli sivuliikettä jo pienen lyönnillä ja heti sivuun, niin erittäin hyvä ajatus Naskalilla. Nyt osui Naskali kovalla taimalla kädellä, mutta ei. Joutui tuohon lähitilanteeseen edelleen. Eikä päässyt laittamaan kaverille pölyä hyllylle ja sieltä taas tilanne irti. Jaha, mikäs siinä oli nyt? Taisi osua tonne kivien puolelle. Polvitekniikka tonne haaroihin ja siinä vedetään vähän happea. Sääntöjen mukaan 5 minuuttiakin tarvittaessa saa happea vetää ja sitten jos tämmöiset temput jatkuu, niin sittenhän tuomari antaa varoituksen. Nyt näyttää, se olikin polvipää. Eli se on kielletty näillä C-säännöillä, ei osunut tonne haarojen väliin. Tästä homma jatkuu, se oli selkeä vahinko. Naskali on päässyt kokeilemaan kovaa taimaista oikeeta, mutta ei ole vielä osunut, ei ole saanut etäisyyttä kuntoon. Hyvin liikkuu Kauhajoen mies alta pois ja potkii korkeita potkuja, mutta lisää kaipaisi häneltä vielä alapotkuja tuohon etumaiseen jalkaan. Oi. Siinä imuroi Naskalikin muutama. Ja jälleen siitä, että potku alle ja sitten muutama lyönti perään, niin siinä oli hyvä osa. Niin kuin sanoit, etumaiseen jalkaan ja aika hyvällä painolla vielä oli pari lyöntiä perään ja irti, niin siinä voisi olla ase, millä nyrkkeilyspesialisti tänään voitetaan. Tilanteihin ei se jää, mutta heti tuottaa ja hienosti heittää jalat taakse siinä Jyri Naskali. Ja paina häkkiä vasten. Pressure. Kaa pois sieltä. Kaa pois. Hyvä. Ja pääsee ja kierrä. 45 sekuntia aikaa jäljellä. Ja tällä hetkellä Naskali pyrkii nousemaan pystyy sieltä, mutta ei pääse silti. Hyvä roolitilanne häneltä, lyö muutamia lyöntejä tonne kylkeen ja siitä vähän vasaralyöntiä tonne korvalliselle. Nyt vielä kova vei alas kuitenkin Kauhajoen Vineyard. Tässä voi kuule käydä niin, että tulee Kauhajoelle voitto. No joo, oikein sanoa, mutta että tosiaan kyllähän vielä nähdään ehkä näistä otteista se, että Naskalilla on vielä paljon tekemistä tuolla matto-ottelun puolella. Nyt hän pitää niinku suljettua kaardia ja yrittää tietysti se voi olla myös ihan tiedostettu asia, että yrittää vaan hakea sitä, että tuomari nostaa ottelu pystyyn, mikä tietysti palvelisi nyt Naskalin tarkoitus. Se oli erän loppu. Ja sanotaan näin, että on mun mielestä ollut erittäin viihdyttävä ja mielenkiintoinen ottelu. Kyllä. Mutta toihan on tavallaan myrkkyä myös Naskalille se, että Kauhajoen mies tietää ton nyrkkeilyllisen taustan. Jos ajatellaan tuota edellistä ottelua, missä oli tämmöinen lyöntikone, niin hän saa imutettua kaverin tulemaan ja lyömään vastaan. Mutta nyt kun tää Vineyardsuk, niin hän ei lähde yhtään hyökkäämään, vaan vetää kaukaa potkut ja sitten painii. Niin ei ole helppoa, kun Naskalikin pitää tavallaan hyökkäystilanteesta niin saada se lyönti aikaiseksi. Kyllä. Ja sit pitää samalla varoa noita kaverin potkuja koko ajan. Mut näillä
työrukkasilla kun rykästään, niin eihän se tarvitse kun ton yhden lyönnin tuohon leukaan, niin valot sammuu ja homma loppuu siihen. Ottelun viimeiseen erään päästiin. Paljon potkii kyllä tosiaan. Siinä oli jo. Siinä meni ihan iskarit pohjaan. Ja saman tein lähti ottamaan paini. Vähän tuli niskan puolelle siinä. Valitettavasti Naskalle kyllä hävii nämä tämmöiset lähitilanteet tietysti, että vielä vähän tuossa olisi voinut olla harjoittelu kurikulumissa vähän sitä, että miten häkkiä vastaan pystyy myös estämään sitä alasvientä. Jalkoi vähän levälleen ja oma takapuoli hyvin tonne kiinni häkkiin. Ja se on niinku, nyt on jännä nähdä miten tuomarit sitten näkee. Yksi kova painava lyönti ja sitten taas kaveri ottaa tilanteet haltuun. Tämä on hieno nähdä sille, että Vinjārčuk pystyy imuroimaan tuommoista kova isku ja oli kuitenkin se tajus sen, että nyt on pakko mennä. Onko puristuspaikka? Onko siellä? Siellä on käsi välissä. Ei tuu siitä. Saa Naskalle purettua tuon tilanteen 1,5 minuuttia aikaa jäljellä. No nyt polvi on tuossa pytyn päällä ja Naskali taistelee tiukasti. Tamperelaisyleisö kannustaa häntä, mutta edelleen positiohallintaa Daniel Vinjārčukilla, kauhean kamppailuurheilijoiden miehellä. Ainakaan toistaiseksi tuomari ei vielä nosta pystyyn, mutta tässä on koko ajan yrityksiä ja tapahtumia. Tässä on tapahtunut kyllä, ettei tästä voi hirveästi sanoa, että eikö toimintaa olisi. Ja nyt on siellä... Ei pääse Naskalle pystyyn, ei millään pysty kiinni. Ikävä sinänsä, mutta ihan hienosti oteltu kyllä Vinjārčukin. Tämä ottelun loppu on kyllä ehkä kuitenkin menossa Kauhajoen suuntaan. Kyllä joo, ja veikkaan kuule, että vietän koko matsi. Kyllä joo, on se. Koska ei noita Naskali-iskuja nyt niin montaa ole kuitenkaan ollut. Nyt on siinä Kiljotiini on paikka, mutta ei taida tulla. Se oli siinä, mutta ihan hyvä rymistelyhän se oli tämä. Kyllä oli, ja Daniel Vinjārčuk, Kauhajoen kamppailuurheilijoiden puolalaisvahvistus on sitä mieltä, että hän pokkasi tästä voitoa, ja kyllä mäkin vähän siihen suuntaan veikkaan. Veikkaan kanssa. Naskalle oli pari hyvää oikeeta, mutta aina liikkui vähän alta pois Kauhajoemessa. Ei päässyt sitä vastapalloreaktioa hakemaan. Naskalilla on kyllä, sanotaan näin, että paketti on pystyssä tosi hyvin kasassa. Että vielä vähän sitä niin kuin vapaa-ottelumaista harjoittelua tuohon alle, niin mä sanoin, että hänellä voisi olla ihan hyvä tulevaisuus, koska mä luotan aina siihen, että jos sulla on hyvä tausta jostain yhdestä osa-alueesta, niin se on aika helppo rakentaa siihen hyvällä harjoittelulla ja hyvien treenikavereiden avulla niin hyvä paketti ympärille. Päästään pikkuhiljaa katsomaan sitten tuomarien kortit ja jännittämään miten käy. Kyllä, eikä täällä pahemmin porukka edes poistu nakkijonoon, vaan tämän ottelun voittaa enemmistöäänin sininen kulma Daniel Vinjārčuk. Enemmistöäänillä voittaa sinisen kulman ottelija Daniel Vinjārčuk, Kauhajoen kamppailuurheilijat ja Puola. Ja Juri Naskallekin siinä hymyilee, kiittää kaveria hyvästä matsista kaikella tavalla. Kaksi erityyppistä ottelijaa vastakkain, mutta näin tällä kertaa paini kautta potkut vei voiton lyönneistä. Joo, me saatiin nyt tässä esiottelut nyt pakettiin ja
Tässähän on nyt edessä meillä tauko, eli 19.30 lähdetään pääkortin pariin ja